Hyvää iltaa! Hyvää pääsiäistä, eli Klara Vappen ruotsiksi, niinhän se ihan varmasti kai meni. Joo, sovitaan niin. Tänään top 10 peleissämme on ikiaikainen klassikko Doom. Mutta koska elämme vuotta 2019, niin meillä on hieman modattu Doom, joka toimii hieman nykyaikaisemmin. Ja koska kyseessä on naurettavuuksiin asti modattu Doom, niin käytetään toki huijauskoodeja, koska siitähän vasta ilo irtoaakin. Ja muistakaahan sitten, tämä on erittäin väkivaltainen peli, joten tätähän ei sitten katso kukaan, joka järkyttyy tästä. Mutta tietysti pääsiäinen on jumalmurhan juhla, joten sen puolesta demoninen räiskintä sopii kuvaan oikein hyvin. Ja kyseessä on siis Brutal Doom-modi, joka pyörii GZ Doomin alla. Ja joka näin ollen eroaa hieman alkuperäisestä. Ja mä pelaan tätä nyt Doom 2:n tasoilla, jotka on mulle vähemmän tuttuja kuin Doom 1. Doom 1:stä tuli aikoinaan tahkottua niin holtittomasti, että sen puolesta ajattelin, että hauskempi näin pyhäpäivän kunniaksi ottaa vähän vaihtelua elämään. Onkohan täällä yhä jotain? On. Ei olekaan. No ei sitten. Ja pelataan vähän eri tasoja kuin millä mä oon tottunut pelaamaan. Kakkosta mä oon pelannut itse asiassa varsin vähän. Ja tietysti siitä alkuperäisestäkin niin lähinnä sitä ensimmäistä episodia, eli niitä freeware, kun siis shareware-tasoja. Tietysti siinä olisi ollut oma hauskansa mennä niitä klassisia tasoja tällä modilla. Tämä on siis ollut pitkään suosittu modi Doomille. Niille, joiden mielestä alkuperäinen Doom ei ollut tarpeeksi väkivaltainen. Ja mä olen siis, kaikille varmaan tullut jo hyvin selväksi, niin mä olen erittäin huono pelaamaan Doomia. Ylipäätään mä oon tosi huono FPS-peleissä, niin tämä pelaamissuoritus kannattaa ottaa sen kannalta, että tätä pelaa ihminen, joka ei osaa pelata tällaisia pelejä. Onks mun reload? On. Ui, pelästyy. Se on myös noobin merkki, että pelästyy, kun vihollinen tulee. Sen ei pitäisi tulla yllätyksenä kuitenkaan suorastaan, että tässä tulee noita vihollisia vastaan. Koska se on vähän niin kuin pelin idea, että tässä on vihollisia ja sitten niitä vihollisia ammutaan. Ja Brutal Doomissa tulee myöskin erilaiset aseet mukana. Tuommoinen tietysti. Wow! Super shotgun on jopa superimpi kuin tavallisesti. Jaha. Noni. Semmonen. Sitten raketin laukasin. Mikähän tää on? Wow. Okei, se tuli hyvään käyttöön. RPG. Sitten on vanhat suosikit. Wow! Siinä oli hieman modernimmat efekti kuin mitä alun perin tässä pelissä on ollut. Mä en ole pelannut näitä tasoja, niin mä en tiedä missä mitkään salaisuudet on. Mutta mä nyt pelaan tätä lähinnä tälleen, että mennään nyt peli läpi. Tai ei nyt peliä läpi, en mä tätä läpi pääse. Mä turhaudun niissä kohtaa, missä tulee ne. Aha!
Ups. Tää on hauskaa se. Mikäköhän olisi käytännöllisin tähän tilanteeseen tällä hetkellä, en oikein osaa sanoa. Niin tota... Oh, hello! Mähän sanoin, että mä oon huono pelaa tätä peliä. Mut joo, Doom oli ylivoimaisesti hienoin peli, mitä mä pystyin aikoinaan pyörittämään mun ensimmäisellä tietokoneella. Mä siis... Mulla oli 286, niin sillä ei kyllä Doomi pyörinyt, että sillä täytyy pelata Wolfensteinia. Mä en nyt Wolfensteinia ota. Ehkä mä teen tähän jonkun... Onkohan Brutal Wolfensteinia olemassa? En edes tiedä. Täällä mä kävin jo. Niin Brutal Wolfenstein... Niin, en tiedä, onko semmoista, mutta siitä tuli pelattua sillä 286:lla ja sitten myöhemmin pääsi pelaamaan Doomia, kun oli tota noin hienommat vermeet. Tarkoitan siis tietokonetta. Ja niin. Ja tota... Wow. Mistä ammutaan? No, siinä. Tässä on siis Brutal Doomin mukaan. Lisäksi mä oon laittanut tähän... upgradeatut äänet. Mikä täällä on ja missä täällä on? Vai oliko se mikä? What is going on? Ai täällä oli joku paikka. You need a blue key. Damn. Oh shit, jääks mä juniin? Hei. That's no fair. No, ei kai sit auta muu kun tehdä. Mulla oli niin paljon healthia, että mä en... Noni. Mut joo, Doom oli aikanaan hieno peli. On se edelleen hieno peli. Ja nykyään tosiaan Doom elää näiden uusien moottorien ansiosta varsin elinvoimaisesti vielä edelleenkin. Ja tähän on tehty valtavasti modeja. Tämä Brutal Doom on vain yksi todella monesta Koska Doomin lähdekoodi on julkaistu, niin sen takia on kaiken maailman koodimaakareille ollut helppo tehdä vaikka mitä. Tää pyörin GZ Doomin päällä, mutta niitä on paljon muitakin, mitä jengi käyttää. Oh shit! On todella huono ammuskelupeleissä. Ehkä huomasittekin. Sen takia mä en pelaa Counter-Strikea, kun mä pärjää edes tässä. Ja tää on kuitenkin aika paljon... Tää on aika paljon... helpompi. Jos tää olisi ollut näin väkivaltainen silloin, kun tää aiheutti... Tai tuli ulos ja aiheutti kohua jo siihen aikaan väkivaltaisuudellaan, niin
Mitäs asetta kokeillaan seuraavaksi? PFG. Millainen on PFG-efekti tässä versiossa peliä? Se itse asiassa ei ollut ihan niin... Tehokas se kyllä oli, mutta se ei ollut ihan niin vaikuttava kuin mitä... Niin kuin graafisesti, mitä mä ajattelin, kun wow, mikä tää... teki on aika tehokas. Niin siis onks samojen nappien takana useampia? Herranjestas. Tässä on sikana aseita. Mikä tää on? Sekin on aika tehokas. Tuossa huomasi, että viholliset on oikeasti 2D. Koko moottorihan siis on oikeasti 2D, vaikka tämä näyttää 3D-ympäristöltä, niin tämä itse asiassa ole 3D. Mikäs on se viimeinen, mikä oli? Wow! Mikä tää? Toinen toista on naurettavampia aseita. Niin, pitää vaarista vähän. Okei. Eikö tämmönen asia, että tää taitaa olla tosta Doom 3:sta, eikö oo? En tiedä, mut tehokas se oli. Niin tää on se, millä aloitettiinkin. Tässä täällä on kaikkea muuta. Tää NS Tommy Gun. Wow, mä en tiedä mikä toi on. Tämmöset on aika käyttökelpoisia, tämmöset niinku perusräiskintäaseet. Nyt ei mennä tonne, koska siitä joutuu ongelmiin viimeksi. Täällä mä oon ollut jo. Niin mun pitää mennä. Tää on mun ongelma Doomin kanssa, että mä aina eksyn. Tarttis löytää jostain sininen avain, mutta nyt kaikki, jotka on pelannut näitä enemmän kuin minä, jotka on varmaan tyyliin kaikki, niin on silleen, että miten se ei voi tietää, mistä se sininen avain löytyy Doom 2:n tokassa tasossa. Onko se sittenkin pitänyt mennä tänne? Tuossa on sininen ovi. Onks tää nyt niin, että tänne vaan jää jumi? Ja kaikki nauraa, että voi kun se ei osaa. Ei se osaa yhtään. Onkohan täällä jossain... Musta se olis hyvin epä... Ai kato, tossa oli ovi. En yhtään huomannutkaan viimeksi. Aa, ja täällä on se vai? Noni. Tää on niin hämärä, ettei tästä... En mä nähnyt tosille. Mä mietinkin, että se on hyvin epäduumaista, että vaikka nää onkin sokkeloita, niin että nää olis ihan kokonaan umpikujia, niin niitä ne ei yleensä harrasta. Noin. Mutta Doom, siis aikanaan Doomin vaikutusta koko pelialaan ei voi väheksyä, koska Doom nyt yksinkertaisesti oli niin kuin ensimmäinen ihan tätä lajia. Et joo, Wolfenstein oli aikaisemmin, mutta sekin niin kuin
Ja sekin oli toki merkittävä peli aikanaan. Mutta tota... Mutta... Sen... Mutta sekin oli niinku jäi kuitenkin sitten Doomin jalkoihin vaikutukseltaan, koska se oli niinku... Se oli melkein niinku, no ehkä vähän julmaa sanoa, mutta se oli niinku tavallaan... Doomin beta-peli. Sillä varauksella, että molemmat toki on ollut valtavan vaikuttavia pelejä aikanaan. Mutta tota... Mutta... Doom vasta niin kun... Vasta lunasti ne odotukset, mitkä tota... Wow. Wow! Shit, se ovi meni kiinni vielä selän takaa. Mä yritin väistää sinne taakse. Niin Doomasta lunasti ne odotukset, mitkä Wolfenstein oikeastaan antoi. Ja Wolfensteininkin lähdekoodi on julkaistu, että siinä mielessä siitäkin on vaikka mitä versiointia. Siis idea on ylipäätään tosi hyvä siinä, että ne julkaisee lähdekoodinsa. Wow. Okei. Okay. Tää on ihan uusi juttu. Wow. Wow. Tää on ihan uusi juttu nää kaverit. You need a blue key. Eiks mulla ollut blue key? Eikö se oli edellisessä tasossa? Niin. En mä tiedä, en mä osaa puhua Doomista. Doomista löytyy niin paljon tietoa ja Doomista löytyy niin paljon resursseja. Ja etenkin John Romero, joka oli tämän noita kehittäjiä, niin on todella aktiivinen sosiaalisessa mediassa ja käy YouTube-kanavilla juttelemassa. Mä itse asiassa just tänään katoin tota... YouTube-videota, missä John Romero pelaa ekan Doomin, sitä ekaa episodia journalistin kanssa ja sitten käy läpi, että sitä kehitystä ja tota, sitä, että miten ne tasot on suunniteltu ja miten mikä on ollut niin kuin minkäkin elementin suunnittelufilosofia ja miten niitä on lähdetty muodostamaan niitä tasoja ja mikä niiden lähtökohta on ollut tasosuunnittelussa. Okei, eli nämä oli kaikki siniset ovet meni samaan paikkaan. Laitetaanpas välillä asetta. Olisiko toi vaikka... Joskin tässä on... Padit vähissä. Missä mun sit pitää mennä? Musta tuntuu, että mä oon täällä tehnyt kaikki, mitä täällä oli tehtävissä. Olisiko näin? Oliko täälläkin ollut... Jotain lukettuja ovia? Vai oliko? Mä en yhtään muista. Whoops. Ai se oli semmonen asia. Sellaista.
tietysti nyt on helpompi vielä kuin mitä helpompi mitä tää olisi oikeesti, koska mulla on kaikki mahdolliset aseet. Mitä? Ole hiljaa, ei sun edes kuuluisi olla täällä. Mitäs mä pääsen takaisin ylös? En noin. Pitää päästä pois. I don't know how to play. Miten täältä päästään ylös? Kyllähän täällä on pakko päästä ylös, koska kuten viimeksi tuli todettua, niin näillä ei ole tyypillistä tehdä niin kuin tehdä umpikujia, ja sitä paitsi täältä sai sen avaimen, joten tännehän oli pakkokin tulla. En mä tiedä, mutta ehkä te saitte käsityksen. Doom on edelleen hauska peli. Vaikka FPS ei olekaan mun genre, niin siltikin Doom on yksi minun top 10 DOS-peleistäni.